Naisen kestokatetrointi. Kestokatetroinnin indikaatiot. Kestokatetroinnissa virtsakatetri jätetään pidemmäksi aikaa virtsarakkoon ja katetri yhdistetään virtsan keräyspussiin. Kestokatetrin käyttö on aina tilapäistä, koska pitkäaikainen käyttö ärsyttää virtsaputken seinämää ja näin altistaa virtsatieinfektiolle. Kestokatetroinnin indikaatioita ovat esimerkiksi rakon tyhjentymisvaikeudet, virtsan erityksen tarkkailu, tutkimus- ja hoitotoimenpiteet, inkontinenssi eli virtsan pidätyskyvyttömyys, isojen leikkausten yhteydessä, tehohoito, lääkkeiden anto rakkoon. Katetrin valinta. Oikean tyyppisen ja kokoisen katetrin valinta on tärkeää virtsaputken limakalvovaurioiden ehkäisemiseksi. Kestokatetroinnissa käytetään 2-luumenista katetria. Käyttötarkoituksen valitaan mahdollisimman pieni katetri. Kestokatetrin koko ilmoitetaan CH-arvona, joka kertoo katetrin ympärysmitan. Naisilla katetrin CH-koko on tavallisesti 10-14, miehillä 12-16. Aikuisten kestokatetrin pituus on yleensä 44 cm. Yleisimmin käytetään silikonikatetria. Jos käytössä on hydrofiilinen katetri, niin pinnassa oleva päällyste muuttuu liukasteeksi kostuttamalla katetrin pintaa steriilillä vedellä tai keittosuolaliuoksella. Katetrin muoto. Nelaton katetrilla tarkoitetaan suorakärkistä katetria. Naisilla käytetään nelaton katetria. Kestokatetroinnissa tarvittavat välineet. Käsihuuhde, katetrointisetti, jossa kaarimalja, halkioliina, liuoskuppi, pesusykeröitä, harsotaitoksia ja atulat. Keittosuolaa tai steriiliä vettä alapesuun. Steriilit käsineet katetroinnin suorittajalle ja työparille tehdaspuhtaat käsineet. Oikean tyyppinen ja oikean kokoinen kestokatetri. Puuduteaine, esimerkiksi 2% Xylocain 10 ml geelia liukastamaan katetria. Puuduttamaan ja laajentamaan virtsaputkea. Miehelle 2 ruiskua, naiselle 1 ruisku. Jos käytössä on hydrofiilinen katetri, niin silloin tarvitaan steriiliä vettä tai keittosuolaliuosta kostuttamaan katetrin pinta. Ruisku ja pallongin täyttämiseen valmistajan ohjeiden mukaan steriloitua vettä, hypertoonista keittosuolaliuosta tai 10% glyserolia. Takaiskuventtiilillä varustettu virtsan keräyspussi ja teline. Katetrin ja virtsapussin kiinnitysvälineet, esimerkiksi kiinnitysteippi ja reiden ympäri asetettava nauha tai reisipussin kiinnitystasku. Lisäksi kaarimalja. Esittäydy potilaalle, varmista potilaan henkilöllisyys ja kerro toimenpiteestä. Huomioi potilaan mahdolliset allergiat. Pyydä potilasta virtsaamaan spontaanisti ja tekemään normaali alapesu. Ennen toimenpiteen aloittamista katetroi ja desinfioi kädet ja avaa katetrointisetin. Työpari varmistaa, että instrumenttipöydällä on puuduteaine, katetri, keittosuolaliuosta, pallongin täyttöneste ja ruisku, kaarimalja sekä katetrin kiinnitysteippi. Työpari desinfioi kädet ja pukee tehdaspuhtaat käsineet. Asettaa virtsan keräyspussin telineeseen ja kiinnittää telineen potilaan vuoteeseen sekä tarkistaa, että vuode on työskentelykorkeudella. Työpari auttaa potilaan katetrointiasentoon selinmakuulle. Jos kyseessä on nainen, lisäksi autetaan potilaan polvet koukkuun ja lonkat loitonnetaan. Huolehdi potilaan intimiteettisuojasta. Katetroija asettaa steriilin liinan potilaan jalkojen väliin imevä puoli ylöspäin. Nosta liinalle kaarimalja, jossa on liuoskuppi. Työpari asettaa kaarimaljan vuoteeseen valmiiksi roskia varten. Työpari kaataa liuoskuppiin keittosuolaliuosta pesusykeröiden kostuttamiseen. Tartu häpyhuuliin ja levitä niitä peukalolla ja etusormella niin, että virtsaputken suu tulee näkyviin. Älä irrota otetta häpyhuulista pesun ja katetroinnin aikana. Pese virtsaputken suu ja häpyhuulet ylhäältä alaspäin suuntautuvin vedoin. Jokaisen vedon jälkeen vaihdetaan pesusykerö. Lyhennä pesualuetta. Käytetyt pesusykeröt laitetaan kaarimaljaan niin, ettei kuljeteta käytettyä pesusykeröä puhtaiden sykeröiden yli. Viimeisellä puhtaalla pesusykeröllä pestään virtsaputken suu.
Työpari avaa katetripakkauksen ja ojentaa katetrin katetroijalle. Katetroija tarttuu katetriin steriileillä atuloilla. Työpari liukastaa katetrin pään puudutekeelillä ja laittaa puudutetta myös virtsaputken suulle. Katetroija vie katetria hieman ylöspäin vinossa asennossa tasaisesti virtsaputkea pitkin virtsarakkoon. Jos rakosta ei tule virtsaa, voidaan potilasta pyytää yskäisemään, ponnistamaan tai työpari voi painaa rakkoa kevyesti vatsan peitteiden päältä. Kun virtsaa tulee, suljetaan katetri atuloilla ja työnnetään vielä 5-10 cm syvemmälle, jolloin varmistutaan, että katetrin pallongi on varmasti virtsarakossa. Työpari yhdistää katetrin virtsan keräyspussiin. Katetroija avaa atulat pitäen katetria samalla paikoillaan. Työpari täyttää pallongin täyttönesteellä. Katetrissa tai katetrin pakkauksessa ilmoitetaan, kuinka paljon täyttönestettä pallongiin laitetaan. Katetroija vetää katetria ulos kevyesti niin, että pallongi jää virtsarakon pohjaan. Puhdista tarvittaessa virtsaputken suu. Katetroija riisuu käsineet ja desinfioi kädet. Kiinnitä katetri naisella ihoteipillä reiteen katetrin kulkiessa housun lahkeesta. Tarkista, että virtsan keräyspussi on virtsarakon alapuolella. Huolehdi potilaan vuoteen ja ympäristön siisteydestä. Työpari riisuu suojakäsineet ja desinfioi kädet. Ohjaa potilasta katetrin käytössä ja hygieniasta huolehtimisessa. Potilastietoihin kirjataan kestokatetroinnin syy, katetrin laittoaika, päivämäärä ja kellonaika, katetrin materiaali, malli ja koko, pallongiin ruiskutettu täyttöneste ja sen määrä, virtsan väri ja määrä, potilaan tuntemukset, katetrin laiton yritysten määrä ja mahdolliset ongelmat.